Moikka! Nyt valmistetaan tonnikalapastaa ja aloitetaan pastan valmistus sillä, että pilkotaan ensin vihannekset. Otetaan yksi sipuli, siivutetaan sipuli, mutta ei kuitenkaan ihan tonne loppuun asti, vaan tehdään tästä ikään kuin tämmönen kampa. Ja mitä tiuhempaa kampaa tekee, niin sitä pienempää silppua sipulista tulee. Ja sitten voidaan hienontaa se. Noin, nyt on sipuli hienonnettuna ja sitten otetaan käsittelyyn valkosipuli. Laitetaan nyt yksi valkosipulin kynsi, mutta mikäli tykkää valkosipulista, niin sitähän voi tietysti laittaa sinne vähän reilumminkin. Valkosipulista saadaan kuoret helposti pois sillä tavalla, että painetaan veitsen lapella valkosipulia voimakkaasti kämmen syrjällä, jolloin se litistyy ja sieltä lähtee helpommin nämä kuoret pois. Sitten voidaan leikata vielä tämä valkosipulin kanta. Ja nyt kun se on jo vähän murskana, niin se on huomattavasti helpompi jo hienontaa. Sitten siirretään valmiiksi pilkotut sipulit niin toiseen kulhoon. Se on mukavaa, kun kaikki on jo valmiiksi pilkottuna, niin sitten on helpompi kastike valmistaa. Sen jälkeen otetaan käsittelyyn sienet. Tässä on noin 200 grammaa herkkusieniä. Niitä voidaan vähän hienontaa, pilkkoa vähän pienemmäksi, noin 4 osaan. Näin. Nyt kun sienet on pilkottu, sen jälkeen voidaankin aloittaa sitten itse kastikkeen valmistus. Tässä vaiheessa on hyvä laittaa pastavesi kiehumaan. Suolataan keitinvesi samalla. Sitten aloitetaan kastikkeen tekeminen. Laitetaan pannulle ensin vähän ruokaöljyä lämpenemään. Kun pannu on lämmentynyt, niin lisätään sinne sipulit ja kuulotellaan sipulia ja valkosipulia pieni hetki. Sen jälkeen, kun sipuli on vähän kuulottunut ja pehmentynyt, niin sitten lisätään pilkotut sienet. Sienten sijasta tai lisäksi voisi käyttää myös muitakin vihanneksia oman maun mukaan. Ja sitten kuulotellaan sieniä muutama minuutti. Kun sienet on saanut hieman väriä, niin sitten lisätään yksi purkki tomaattimurskaa, eli noin 500 grammaa. Sen jälkeen laitetaan joukkoon tonnikala. Laitetaan tonnikalaa 2 purkkia. Nyt annetaan kastikkeen tässä ihan hetken aikaa kypsyä. Voidaan lisätä sitten sinne mausteita. Laitetaan noin 2 teelusikkaa Välimeren yrttisekoitusta. Tässä voisi käyttää myös tuoreita yrttejä, mikäli niitä on saatavilla. Sitten lisätään mustapippuria myllystä. Sitten laitetaan mukaan kiehumaan yksi kasvisliemikuutio. Kun käytetään kasvisliemikuutiota, niin silloin ei tarvitse enää paljon suolaa lisätä joukkoon, koska tästä tulee jo sitä suolaa itsessään. Murennetaan se tänne mukaan. Näin. Lisätään vielä vähän hunajaa sinne, jotta kastikkeesta tulisi vähän makeamman makusta. Noin 1 teelusikka riittää hyvin. Ja kastikke voidaan antaa pienellä tässä hetken porista. Ja tässä vaiheessa pastavesi kiehuu jo, niin voidaan lisätä täysjyvä pasta. 4 ruokailijalle on hyvä varata semmoinen 300-400 grammaa pastaa. Laitetaan kansi päälle. Näyttää olevan aika al dente, mikä tarkoittaa sitä, että se tuntuu vielä hampaissa. Ja silloin on aika ottaa pasta pois liedeltä. Kaadetaan keitinvedet pois. Sen jälkeen näyttääkin siltä, että meillä on ruoka valmiina, on pasta keitetty, kastike on valmis. Pastan kanssa voisi tarjolla myös juustoraastetta ja annoksen voi koristella vielä basilikan lehdille. Eli ei muuta kuin syömään ja nauttimaan hyvästä ruoasta.